Moni joutuu elämänsä aikana tilanteeseen, jossa haluaisi tukea ja auttaa kriisissä olevaa ystäväänsä, läheistään, sukulaistaan, puolisoaan. Sosiaalisella tuella tiedetään olevan erityisen merkittävä vaikutus toipumisen kannalta, joten onkin tärkeää miettiä, miten minä läheisenä voin auttaa ja tukea. Läheisen antama tuki kriisissä olevalle on erittäin tärkeää ja oikeastaan se on hyvin arkista ja hienovaraista, jopa tavanomaista. Tärkeimmäksi kriisissä olevat ihmiset kokevat usein sen, että joku vain kulkee rinnalla, on läsnä tässä surussani, vaikeudessani, vihassani tai tuskassani eikä pelästy sitä. Olennaista on se, että läheinen ei suurentele eikä toisaalta vähättele toisen kokemusta. Ei oikeastaan tarvitse edes tietää, miltä se hänestä tuntuu, vaan ennemminkin vain rauhassa asettua rinnalle kysymään, miten tänään voit, miten tänään jakselet, mistä tänään haluat jutella. Hyvin tärkeää on kannatella toivoa, etenkin niissä tilanteissa, joissa läheinen tuntuu itse menettävän toivon. Voisi oikeastaan ajatella, että läheisenä minulla on tärkeä merkitys valon kannattelijana silloin, kun toinen tuntuu kulkemaan vain pelkässä pimeydessä. Eli uskoo ja luottaa siihen, että jotain parempaa on vielä tulossa ja tuo myös siitä pieniä muistutuksia arkisin tavoin. Ja juuri arjessa on myös lohtua. Arki antaa meille tuntua siitä, että elämä jatkuu ja liikkuu eteenpäin, että se ei ole pysähtynyt tai loppunut, vaikka järkyttävä tapahtuma tai tieto onkin musertanut elämääni tällä hetkellä. Joskus läheisen kyseenalaistamaton tuki voi olla jotain hyvin tavallista, vaikka roskien viemistä, teen keittämistä, kävelylle kutsumista tai vaikka muistuttamista siitä, että pesee hampaat ja petaa sängyn. Läheisen on tärkeää pysyä nimenomaan läheisenä. Ei siis tarvitse toimia psykiatrina, lääkärinä, tuomarina tai juristina, vaan nimenomaan läheisenä, joka auttaa hyvinkin arkisesti ja tavallisena rinnalla kulkijana. Yksi olennainen asia onkin se, että jos läheisesi kaipaa suurempaa apua tai tilanne on erittäin hankala, autat ja saatat häntä ammattiavun piiriin. Viimeisenä olennaisena asiana on myös omasta voinnista huolenpitäminen. Tässäkin tilanteessa pätee vanha kunnon happinaamarivertaus, eli se, että autat ensin itseäsi, jotta voit auttaa toista. Läheisesi suru, ehkä sairaus, vaikea elämäntilanne tai järkyttävä tieto koskettaa ymmärrettävästi myös sinua, herättää monenlaisia tunteita ja niitä saakin kokea. Olennaista kuitenkin on se, että et kaada näitä omia tuntemuksiasi kriisiä kokevan niskaan, vaan suot ja haet itsellesikin rinnalla kulkijoita omissa ajatuksissasi ja tunteissasi.